Kato, sillä on vittu vartiokone. Täytyy ottaa... Ennen kuin hotellilla on omat vartiokoirat. Ihan helvetisti, varmaan 10 siellä. Älä, jos ne tappaa. Niin ne tappaa. Ei minua. Minä on tota... Mites tästä pääsee tonne? Monta kysy tossa. Ei tosta saa tota... Mennä. Joo, mutta mitä kysyä. Jos tuolta pääsee. Mistä se on? Mistä pitää mennä? Tätä kautta vaan. Oho, saatana. Thank you.
on vähän hieno paikka tää. Voi jumala. Kato sinä kissa. Hyvä japalainen kissa. Ei saa koskea. Onko se tämä näyllä? Tuolla jo Tamrin City. Mihin se oikein neuvoi se poliisi? Se on.
Haluatko mennä tänne eka vai tuonne? Oh yes.
Kyllä on siistiä täällä. Haiseeko täällä pekoni? Haiseeko pekoni täällä? Ihan kun haisis pekoni. Vaarallista on. Voiko tästä mennä? Ei. Voiko mennä? Ei mitään muuta kuin mennään vittu tästä näin. Pääseekö tästä? Masu? Joo. Masu? Kalau dari sini nggak bisa, Pak.
Bukannya banyak salah. Turvatarkastus. Vittu, mä en edes tiedä mihin mä oon menossa oikein. Saatana. Nyt mennään johonkin helvettiin kanssa. Kyllä nyt tutulta oikein näytä. Joo. Vitsi.
Grand Hyatt. Oh no, no, come here. This right, this left, you go north. Ah, Grand Hyatt. Yes, right, this left. Okay, yeah. Thank you. Saatana. Vittu talkoa. Padi. Iya, Pak. Mana? Ihme vittu hörhöjä täällä, saatana. Hörhöjä on. Manaukkoja. Vittu, mä en sit tiedä, missä mun hotelli on. Missä minun hotelli on? Vittu. Ei mitään hajua, vittu, missä mun hotelli on. Missä mun hotelli? Varmaan tuolla jossain tuolla. Ei muuta kuin tässä itsemurha isku. Let's go. Diori on tuttua sinne päin. Sinne päin. Thank you. Joo, diari on täällä näin. Vittu mun se rakennuksia täällä on. Jatku vittu tonne ylös asti. Saatana. Oi. Miten näitä olisi pikku poika keräilee tossa noin? On kyllä vittu vilinää, saatana, täällä. Vilinää on. Vilinää on niin vitusti. Ihan saatanasti on ihmisiä täällä Jakartan keskustassa. Mä en edes tiedä, missä mun hotelli on. Tuolla on mun hotelli.
Miten me päästään sinne, niin? Ei mitään väliä. Poliisi. Ne on vartioukkoja noin. Ei ne ole mitään poliisia. Aina häjähtiä pitäisi päästä, mutta mä en tiedä miten on se päästä. Lähteekö vittu jalat saatana? Lähteekö jalat?
look at. Look at little on the roof. Huh? Vitusti ihmisiä täällä, saatana. Ihan vitusti ihmisiä. Tää on vittu muurahaisia täällä. Muurahaisia täynnä.
Täällä on vittu kun muurahaisia ihmisiä. Ihmiset on kuin muurahaisia. Ihan älytöntä. Älytöntä touhu. En tiedä, ryöstääkö ne minut vai... Vai mitä? Vielä tuntuu ihan turvalliselta, mutta... Aika kuumottavaa on täällä Jakartassa. Ihmisiä vitusti. Haisee miellyttävälle tää ihmishiki. Ihmishiki haisee miellyttävälle. Toiselle puolelle. Toiselle puolelle. Vittu, ihmisiä tulee ihan vitusti. Ihmisiä tulee ihan vitusti. Mä en tiedä mihin on menossa oikeinaan kaikki ihmiset. Minä vaan kävelen täällä. Joku äijä katteli tossa, nostin peukkua. Peukkua, joo, pahannäköinen äijä. Pahannäköinen äijä. Täällä voi saada vaikka puukosta selkää. Täällä ei yhtään turistia. Tuolta tulee. Polkupyöriä. Go ahead. Yes. Boys. Yeah. I just want fish to start. Ihmiset on ystävällisiä. Yes. Täällä voi lähteä GoPro ihan minä hetkenä hyvänsä.
kädestä pois. Täällä on saastetta. Haisee saaste. Jos me pääsin vaan tuonne toiselle puolelle katua, niin voisin mennä kotiin. Lapsi nukkuu isän sylissä. Vittu, miten mä pääsen tästä pois? Mä ajaan mun päälle. Ei muuta kuin ylitä vaan. Mä ajaan mun ylitä. Kiitos. Vittu ihan sekasin. Mistä mä löydän suojatien? Äijä vetää röökiä täällä. Mulla on ihan helvetisti rahaa mukana tuota pussissa. Jos joku nappaa sen, niin se on vuoden palkka. Tytto ampuu. Laki. Laki. Kattokaa nyt, mitkä mustapäitä täällä on ihan vittu täynnä. Ihan vittu täynnä ihmisiä.
mustapäitä on ihan vitusti. Kyllä tiedän miten mä niinku hotellille pääsen tästä näin, että mitä mä en tiedä, miten mä pääsen sinne. GoPro voi lähteä ihan minä hetkenä hyvänsä kädestä. Kyllä mä luotan, että näin niinku pöllit tätä mun kameraa. Täällä on ihan vitumoinen liikenne. Mä en ymmärrä tämmöstä. Apa kabar? Baik. Ya, vitu mana liikenne. Jakartan liikenne on ihan vittu kaaosta. Liikenne. Suomi-ukko tulee. Suomi-ukko tulee. Finlandia. Aku Finlandia. Niin Finlandia. Yes. Niin kiitoo. Jalan.
sampai selesai. Kurang tahu juga jalan. Tapi kalau ada jalan. Pitäis päästä vielä tuonne toiselle puolelle kävelemään. Tuonne pitää päästä vielä. Tuo on metroasema. Metroasema. Ei helvetti mikään paikka. Vittu mikään paikka. Hirveetä menoa, saatana täällä on. Pakko ottaa vähän kuvia täällä. Mopoja niin saatanasti. Mopoja ihan vitusti. Mitä helvettiä? Thank you.
jalkakäytävillä. Tää ihan vittu vaarallista. Vaarallista touhua. Vittu älytöntä. Miten helvetin mä pääsen tässä? Lapsi itkee vittu tuosta. Mistä jes? Lapsi itkee, kun täällä vittu saastetta kun... Lapsi itkee onnesta, kun on saastetta. En ymmärrä, täällä vittu ihan hirveesti mopoja. Päästiin kyllä tota välimille tota alueelle. Vittu mopoja tuli ihan vittu perseestäkin. Miten vittu noita mopoja on paljon? Papi! Yes! Nice to meet you! Yes! Mä en yhtään tiedä missä vitussa minä oon. Mä en tiedä, Jakarta on vittu. Täällä on 10 miljoonaa ihmistä ja mä en tiedä missä mun hotelli on. Voi olla, että tota, mä oon eksyksissä ja jos täällä ottaa niinku taksin, niin vittu ei täällä pääse edes taksilla mihinkään. Täältä tulee jalkakäytävillä mopoja. Jalkakäytävillä tulee mopoja. Tää on ihan vittu, ihan sairasta. Ihan... Sä ajan mun päälle, niin tota... Jalka on tulehtunut. Vittu täynnä. Ihan ihme lähtee vittu lompakko. Lompakko, mun omaisuus lähtee monta tuhatta euroa lähtee kädestä, jos ne on nappaa vittu tuolta. Toikin ajaa tota ihan vittu kovaa.
kopi itu. Pyöräilijöitä, mopoja. Mopoja tulee vittu joka paikasta. Täällä jää vitusti mopoja. Mä en ikinä näin paljon mopoja. Joku voi napata mun GoProa. Joku voi napata mun GoProa. Poliisikin saatana täällä. Täällä poliiseja ja vartioukkoja, vaikka mitä tehdään, ihan turvallistahan täällä on liikkua, mutta tää liikenne on ihan älytön. Nyt vähän hellitti. Mopoja tulee jopa vitun kolosta. Tossa on nyt vähän aikaa. Voi tulla punkki perseeseen. Punkki voi tulla perseeseen. Huhhuh. Heti pullo. Tää on mun hotelli. Mopoja ihan vitusti. Talot on ihan vitumoisia täällä. Nää ei oo mitään pampumajoja. Luulette, että kun tuttaa asiaan, niin täällä on jotain vittu pampumajoja. Nähä on vittu jotain. Ei tämmösiä enää. Nää on vittu rikkaampi kuin Scoopin saatana.
Thank you. Thank you. Oi. Turvatarkastus on täällä ihan älytön, mutta se on ihan ymmärrettävää, että koska täällä voidaan tuoda pommi tänne hotelliin. Terroristiuhka uhkaa ihan älytön täällä, että se on ihan hyvä näissä laadukkaimmissa hoteleissa, että turvallisuus on kyllä ihan hyvä. Ihan huippuluokkaa. Mikä meininki. Voi helvetti, mikä touhu. Vähän kuumottavaa. Kuumottavaa oli kyllä toi liikenne tuolla noin, mutta selviydyttiin. Ei mennyt jalat poikki, mutta melkein. Ihmisiä oli kuin muurahaisia. Nyt päästiin vähän väljemmille vesille. Täällä on meidän hotelli. Hotelli on ihan luksus. Luksushotelli. Tässä oli pari päivää sitten, jos olette katsonut sen videon, niin tässä oli joku helvetin, tässä oli tämmöisiä vihaisia koiria. Tässä hotellilla oli tämmöisiä, täällä oli tämmöisiä vartiokoiria. Hotellilla on omat vartiokoirat täällä. Tää vittu, näillä on varmaan omat panssarivaunutkin tällä hotellilla. Tää pidetään jo hotellia. Täällä tulee vittu tämmösiä rikkaita ihmisiä. Minä on köyhä, mutta tännehän tulee ihan miljonäärejä tänne tähän hotelliin. Vittu, kottaa henkeitä. Nous. Perhana. On tää touhu. Kattokaa nyt, jumalauta, mitä paikka tää on. Vitunmoinen paikka. Kattokaa, mikä tää loppi. Turvatarkastus on ihan ihme. Siellä on ukkoja vittu odottamassa minua, että minun pitää näyttää laukkuja kivekset. Vittu ottaa henkeä. Täällä on saastetta. Ei helvetti. Loppi on hieno. Mennään turvatarkastuksen läpivalaiseen mun laukkuun. Piippas, mutta ei ne tarkastu. Voi helvetti, kun täällä on hyvä olo. Hyvä olo on täällä näin. Kauheen musiikki soi täällä. Helvetimmonen musiikki soi. Portaat tulee tänne helvetti hotelliin, katsokaa nyt. Käydäs katsoa, mitä tuolla on. Liukuportaalla, kato, täällä on liukuportaalla. Täällä on Hermesin kauppa. Hermes on kaikista kallein brändituote, jos saatte tiedä. Käydä katsoa, mitä täällä oikein on. Täällä on kova meno. Täällä on joku vitu paari.
tavata täällä. Heti tulee kielto, että ei saa kuvata täällä. Ei saa kuvata. Pitäis katsoa tuolta toiselta puolelta. Tää toiselta puolelta, jos tätä saisi kuvata, jos tätä ei tulisi joku ukko sitten kieltää. Ja mä en ole ihan varma, että tuliko se edes kieltää, mutta ne ei oikein tykkää, jos mä kuvaan. Oh yes! Mutta minä olen asiakas. Aikaa odotellaan tässä.